Ja taas kerran keli mitä mahtavin. Ei muuta kuin morjesta vaan kaikille. Tuli tosiaan siihen viimeisimpään Taimenen peräkalastusvideoon niin paljon kommentteja siitä, että minkälaisia perhoja me käytettiin siellä kalalla ja miten tommonen streameri on esimerkiksi painotettu ja minkä värinen se oli. Ja tässä videossa ajattelin teille kertoa siitä ja näytän samalla myös, että miten tuo nopea tekniikan vaihto vaikutti siihen, että kala sitten tuli ylös. Eli me ensin käytettiin ihan perus sumariperhoja, löytyy tältä kanavalta sidontavideo, laitan tuonne kortteihin sen. Eli sen tyyppistä perhoa käytin siinä ja se sitten vetty vähän ja upposi vähän veen alle ja heti sitten taimen otti kiinni. Ja meillä aika paljon on perhona käytössä tämmöisiä valkeita streamereitä nyt talven aikaan. Tässä on yksi esimerkkimalli, miten mä näyttäisin sen, vitsi mun pakko tehdä näin. Tässä on yksi malli, eli tähän on tehty tämmöisenä kerroksena. Siipi. Aika paljon käytän itse valkeaa zonkeria myös. Tämä on semmonen uusi malli, mitä on käytössä. Tummempi maha ja valkea siipi. Ja sitten kun lähdetään kesäpäin menemään, niin vaihdetaan tämmöisiin tummempiin. Mutta ihan samalla tyylillä tavallaan sijoitaan ja pikkusen fläsää tuonne pyrstöön kimaltamaan, niin toimii. Ja minkälaisia painia me käytetään täällä, niin mulla on yleensä painosilmät näissä. Tässä on painotettu runko. Tähän ei silmiä nyt löytynyt, ne loppu kesken tossa, niin monta noita valkeita on tullut tehtyä. Ja sitten välillä on käyttänyt semmoista niin kuin painopätkä, eli tehnyt semmoisen pienen rehukopan näköisen perhon, mutta se mulla ei ole koukku edes aina niissä. Riippuu aina paikasta, saako käyttää kahta vai yhtä perhoa, niin mulla on semmoisia versioita myös siitä, että se on ihan vaan pelkkä painotus. Ja se on sitten siellä eessä, että se tavallaan painottaa, että se perho tavallaan tulee vähän tämmöisen jikityylinä siellä mukana. Se jikiuintityyli on niin tosi kova näissä. Mutta lähdetään nyt katsoa se hyvä pätkä, mikä sieltä koskelta tuli ja lähdetään pääsiäisen viettoon kaikki. Minäkin lähden nyt lomailemaan ja lähden käymään viikonloppuna minun vanhempien luona vähän pääsiäisruokailulla, joten ei siinä, hyvää pääsiäistä kaikille ja lähdetään nauttimaan vähän taimenen väsyttelystä. Jatketaan sitten ensi kerralla. Morjes! Menikö lähellä? Minä kahta sivusilmää, että ei mene läheltä, vaan meni vissi sitten. Oi, hei. Streameri äkki. Kelasin sissään tämän, tälleen kelasin täysillä. Niin taimen tuli perässä. Äkkiä striimeri. No nyt. Mehän sannoin! Oli GoProlle koko pätkä. Tää on isompi kuin se eka. Oh. Tulepa tänne. Nyt on kommee kala. Yes! Siitä päivän toinen taimi. Mua ahista. Pitäisköhän me mitata se huviksi, minkä mittainen se. Tuossa on nolla ja taas on 50 senttiä. Ei muuta kuin 50 senttinen. Jatkan maan elämää ja 60 senttisenä ensi kerralla takaisin. Ihan huippuhomma. Oh. Hei, hyvä homma.